Siihen. Sitten jos mä pistän niinku, jos sä syöttää oikealle pistän, kun mä sit siihen oon. Eli jos sä voit laittaa sen, mä en laita silloin mitään, mä laitan vaan silloin, kun se on vasemmalla. Sä voit laittaa V ja O, jos haluat. Mm. Ja sitten siitä sit tulee pisteitä, kun tulee vaihto, sitten siirret vaan tälle puolelle. Niin, jos mä en, niin. Sitten tohon mikkiin pitää. Joo. No. Siitä vaan sanot tuomio, että laitetaan sen päälle siitä. Pitäis jotenkin saada. Ehkä vähän korkeammalla. Onko se niin kaikkien kuultavana? Onko se nyt kaikkien kuultavana vai? Se on varmaan sen verran eri. Katsotaan sitten, mistä se laitaa. Yksi, kaksi. Pelataan ottelu tytöt 13, Ylikoski, Serenius. Jos voittaa 1-0. Serenius voittaa 2-0. Serenius voittaa 3-0. Voittaa vaihto.
85. Liisa Serenus voitti ensimmäisen erän. Tänne pistetään tämä...
vidutusta. Voitti 3-0.